mä tykkään siitä, että Kiina on tehnyt isoja muutoksia kohti ympäristöystävällisiä ratkaisuja ja teki todella suuren vaikutuksen muun muassa se, kuinka esimerkiksi aavikkoja tehdään taas vihreiksi ja tämä on niin kuin todella vakuuttava teknologia varsinkin niin kuin sähköautoilua ja myös korkeat teknologiat ja tekoäly, niin ne on niin kuin sellaisia asioita, jotka näyttävät hyvältä ja niin kuin tuovat tämmöistä hyvää tasapainoa kansainväliselle markkinoille. Se on hyvä suunta. Minun käsitys Kiinassa se on maa, joka on käynyt läpi suuria muutoksia viime aikana. Se on kehittynyt nopeasti ja siitä on tullut entisestään tärkeää koko maailman politiikassa ja kehityksessä. Se on myös todella erilainen Eurooppaan verrattuna, eli se on ehkä erityisen tärkeää sen takia, että olisi hyvä yhteys Euroopan ja Kiinan välillä. It's a great country with a long history and rich culture. Oh, that's been long, like for many years. Actually, Finland was one of the first Western countries to recognize People's Republic of China back in times, and one of the first countries to make a bilateral trade agreement with that. So there are a lot of Chinese people in Finland, around 10,000 people living in the whole country, and we have some Asian grocery stores, Chinese investments, Finnish companies working in China. Then we do cooperation in information technologies. The founder of Linux was a Finnish guy who then went to China. So yeah, it's always been there. There are a lot of things happening. Matkailu on perinteisesti ollut Suomessa erittäin tärkeä varsinkin niin kuin, kiinalaisten matkailijoiden valossa. Et tämä on hyvin odotettu matkailijaryhmä Suomessa, varsinkin Lapissa. Ja minä tiedän kokemuksestani, että kiinalaiset tykkäävät erittäin paljon matkailusta. Ja tietenkin niin kuin Kiina on myös matkailun näkökulmasta todella mielenkiintoinen maa. Et, sinne mennään Suomesta paljon ja tästä Petteri Orpon matkasta tiedän sen verran, että siellä tullaan käsittelemään just matkailun, kaupan ja innovaatiokysymyksiä, että tärkeitä asioita molemminpuolisesti. Olen saanut vaikutelman, että Kiinan ja Suomen suhde on aika oikea. Se on keskittynyt hoitamaan oikeita ongelmia ja se ei ole vaan sellainen teoreettinen ja symbolinen, vaan se oikeasti on sellainen praktinen ja se yrittää ottaa huomioon asioita, jotka oikeasti tarvitsevat huomiota. Esimerkiksi tiedän, että todella monella suomalaisella yliopistolla on yhteyksiä kiinalaisiin yliopistoihin ja juuri todella paljon tutkimustyötä tapahtuu yhdessä Kiinan kanssa. Ja tiedän myös, että teknologia on aika tärkeä ja Suomessa on paljon sellaista innovatiivista teknologiaa. Ja Kiinassa on sen sijaan mahdollisuus toteuttaa nämä kaikki innovatiiviset teknologiaa, koska niillä on hyvä pohja valmistamaan kaikenlaisia tuotteita.